Jaha, Tervuvan perjantakki-ilta on tätä kirjoittaisi. Pannapas tuo tuonne. Poskia kävi tuossa. Tuommoinen ponsse on laittanut. Mä varmaan tullut, jotka on noita perustana tuon asiakastilin, niin semmoisille niin tullut ponsselta. Sillä on tuota ponssen tuotekuvastoon ja ponssen nyys on. Ja tämmönen ponssen nyys. Tuupihuivi on tämä. Tätä pitäisi opetella käyttämään. Tuossa on ohjeet. Tuupihuivi. No se nykyajan ei, minun nuoruudessa ei tuupihuivia ei ole. Sillä ei ollut huivin, ei pantu huiviin. Sitten on tämmönen lokkis, tämmönen ponsse. Kaulanauha on se avaimen laitto porukalle. Mikähän asiakastili minä perustin, niin sen tautta olen laittanut tämä. Palveluinfo on ponssen. Täällä on nuo kaikki ponssen Täällä on nuo kaikki varaosa homma on siellä ja tuotemallisto on ponsse. Tässä on kaikki ponssen koneet. Tässä Vox, Piivi, Ponsse Bear, Cobra, Ergo, K-Ergo. Tuossa on kuuspyöräinen Ergo. Kuorma Raktarit. Onko siellä Skorpio, niin pitäisihän se senkki olla. Ponsse Beaver, Fox, Scorpion King, Scorpio. Hirvetä vehkeitä on. Niissä Scorpion Kingissä kaksi pumppua. Harvesteri päälle ja nosturille omaa pumppuja. Scorpionissa tavallisessa on vain 210 kuution tuo kuutiosenttimetrin tuo työpumppu. Enempi suop noita. No se painaa 22 000 kilo. Tavallisimman kokoonpaino omaa painaa 23 tonnia. Paljonko uusi Ergo painaa? Harvesteri. Ergo painaa. Tavallisimman kokoonpaino omaa painaa 6 pyöräisenä 19 800. Tuo meidän Ergo painaa 15 tonnia. No se on tullut paino. Tämmönen on ja siinkin tuo tuupihuivi ja kynä on kanssa kyllä vielä. Tuupi on tuupi. Tämä on kynä. Ponssen kynä on pop. Blockers, tämmöstä on jänne, semmoista niinku on niinku semmoista mattoon tuu matta musta.
Tyylikäs kynä on ponsen kynä. Pannaanpa se tuohon. Joo. Joo, sitten on tullut vielä katsojaa postiakin. Mistä tämä ruutu on? Helsingistä. Ihan sielläkin asti näkyy. Syrjäkylällä näkyy. Katsotaanpas, onko nämä julkistaa. Katsotaanpas ensin. Onko tämä personal vai elikkä metsämaan, elikkä minä. Minä, on siinä on minä. Katsotaanpas nyt. Oho, tässä on mikä tämä? Luetaanpas. Lukija kirjaa. Terve metsämaan, no terve vuo. Nythän on sitten niin, ettei Kimi enää ajaa formulaa ja siksipä haluan antaa sinulle muistoksi tämän Kimi-lippiksi hänen viimeiseltä kaudelta Alfa Romeolla. Olepa hyvä. No niin. Siivettäköön tämä lippi sinua yhä suurempiin suorituksiin metässä ja netissä. Kaikkea hyvää ja alkavaa kevättä. Kohta päästään viisvasta ja paskasta. Terveisi Hotakaisen Kari. No niin, kiitoksia Karille. Ja Karihan teki tuosta Kimi Räikkösestä sen kirjan, tuli silloin luettu, vaikka Kari laittoi sen yhden kerran, niin yhtenä jouluna, niin kiitoksia Karille ja terveisiin Helsinkiin. Ja tosiaankin on se Helsingissäkin lunta ollut runsaasti. Joo. Kiitoksia Karille ja hyvää kevättä sinnekin. Tämä on tuo Alfa Romeo lippahattu. Joo. Aika kommee kyllä pitää sanoa. Tosiaankin tuo kriitek sitä Kimistä, niin tuo... Tässä aukasta nyt, että en revi sisustuksia, niin Räikkösestä sen elämän kerran kirjoitti silloin, niin tuli luettu. On semmoinen, mutta tuo Räikkönenkin käynyt, jotta pitäisi ajamaan formuloa. Siinä on onne ja epäonne ja sitten semmoisia hyviä sattumuksia, niin mun pitäisi. Joo, tässä mä oon Kimi Räikkösen hattu. Alfa Romeo. Wow, aika hieno. Mä en tiedä, onkohan Karilla ennen, sillä on yhteen aikaan oli Alfa Romeo, jota Karilla nimittäin. En tiedä, onkohan ennen Alfa Romeoita. Jossa lehdessä on joskus juttu luin, niin sitä on juttuakin, että näillä on ollut Alfa Romeo. Itselläpä ei ole Alfa Romeo ollut. Hattu on nyt. Pitikö seuraavaksi ottaa sitten tuo. Mulla on Ponsse hattujakki on, niin nää Ponsse hattujakki, niin mulla on, ja nyt mulla on Ponsse. Tää osittain on Ponsse. Pitäisikö ottaa niinku porukalla niin Alfa Romeokki osto. Simon kanssa ostetaan porukalla Alfa Romeo. Joo. Joo, kiitoksia. Tyylikäs lippahattu, kyllä. Alfa Romeo Race. Se on Kimi lopetti, se on eläkkeellä nyt. Eläkkeellä. Kiikkutuolissa muistelloi. Näin sitä ajoin minä vormuloihin. Silloin oli kompo homma. Ja onhan se kyllä. Sitten nyt sai pienen välähdyksen siitä, minkälaista se on se formulakuski elämä tuosta sitä Räikkösen elämän kerrasta tai sitä minkä oli kirjoitti Tohtaakainen, niin siitä nyt sai sitä niin kuin semmoisen esimaun, minkälaista se on. Ja on se reissu, ja jatkuu, että kyllä se aika nuorten miesti, ja sitten aina pitää olla reenata, ja niin kuin minunkin pitää jatkuvasti reenata, niin aina niin punttisalilla, aina on puolet päivästä punttisalilla.
Joo, no ei tosiaankin pitäisi. Ja juosta niihin pitää ja reenata ja niskoja ja vaikka mitä pitää reenata. Se on kyllä ihan meikäläinen, ei, minkälaista se ajaminen. Ei se niin kuin pelkästään ole niin kuin, vaikka Mersulla ajelen tiellä, niin se on ihan erilaista kuulemaa on se tuon kilpa-auton ajo. No, on minä ralliauton kyvissä, on nyt pari kertaa ollut. Eli sillä Orbinskin, mikä on kyvissä tuolla Tuusamen asfalttisprintillä. No se oli aika kyytiä, kun se asfaltilla. Ja sitten olisahan tuo aika kyytiä nyt tuota, tuossa Markku, tämän, mikähän nyt on tämä se diskijukka? Höh, nyt se tuli blackout. Mikähän nyt on tämä DJ Nite? Sama sukunimi oli tällä. Minä arvelin, että se on joku se peli. DJ Nite. DJ Nite. Niiranen, niin. Niin se on Niirasen Markkuhan. Se oli terveisiä Markulle niin kanssa. Kiitoksia vielä Bemarin kyyvistä. Kyllä se aika kyytyä on tuo sora, tai tuota talavirallikin noin jäätikellä. Se on niissä piikkipyörissä on mahdoton pito. En olisi uskonut, että mitenkin se pystyy työntämään ihan täysillä niin mutkin. Tietysti ne kenttää takavetoinen bemari, niin se perree vähän noin, mutta on se aika kyytiä. Tosiaan se tuo vippuauto ihan kilpailunoppetta ei mene. Mutta kyllä se aika, niin kuin meikäläisen makku aika kovasti se män, kyllä. Joo, se on semmoista. Toiset on sittenkin kilpa-autoilustakin, niin kuin, jotta ne on niin pienestä pitään siihen. Ja niinhän se tietysti pitää varmaan, kun huipulle pyrkii, niin ollakin. Ei tuskin niin meikäläisen kannattaisi ennen formula-talliin soitan Alfa minäkin tulee ajamaan. Niin ei se ihan onnista, eikä niin kuin, tässä olisi liikkeellekään. Eikö nyt edes tarvitsekaan suhat liikkeelle formula-autoon, niin tuota. Mutta jos olisi, että siinä autot ajaa, niin ei se niin onnista sitten. Eikä pysty ajamaan mitenkään millään tavalla semmoista. Mutta eipä siinä. Toiset ajaa niitä ja toiset sitten ei ajaa niitä. No ponsseja, minä ponsseja nyt on ajanut. Onhan se, mutta se on melkoista touhua. Kuka on sen autourheilunkin kanssa sitten, niin ne on niin kuin henki ja elämä se autourheilu. Ja niin kuin Mustosen Kariikin tuolla, joka touhua, joka on nyt kilpailun, tai se, tuo reittijohtajahan se oli Kari, jonka kanssa nyt on noita yhdessä pohittu noita, niin tota. Ja sekin niin aikamoista niin kuin elää sille kilpa-autoiluun. Eihän sinne mitään. Kukaakin niin tuota tylillä niin tekee. Joo, mutta eipä siinä. Viikonloput kaikille ja viikonloput ne Helsinkiinkin tuota Hotakaisen perheelle ja tuota Räikköselle kanssa. Räikkönenkin varmasti kahtoo Veitsissä, mutta tiedätkö kun näitä kahtoo. Ja Alfa Romeo talli kahtoo kaikki niin kahtoo. Niitä. Ja Toto Wolff kahtoo kanssa, miten he nyt. Joo, mutta kiitoksia ja tuota, eihän siinä. Kiitoksia. Tämä pitää kesällä. Ja kun mulla ei olekaan nyt tässä on aurinkoilla, niin mähän näytän ihan räikköiseltä. Melkein näytän niin kuin kaksosolennolta. Kun vaan luulovat se tuossa se on. Juttuja sitten. Eipä, eihän sillä tavalla. Joo. Eipä siinä. Tähän tuo kelikin nyt vähän lämpi, niin mieli on iloisempi, kun pikkusen keli rupeaa lämpimään. Toivottavasti, että ei. Niin tota, eikä nyt satteita ei ilmeisesti ihan näköpiirissä, ei oo. Niin tota, joo. Joo, kiitoksia.